No niin, me ollaan täällä Juuso Simpasen kanssa, ultrajuoksija Suomesta. Meillä on pari kysymystä, mitä me haluttaisiin esittää sulle liittyen meidän laitteisiin, sun harjoitteluun. Mutta ihan ensimmäisenä mua ainakin kiinnostaa, meidän katsojia ja asiakkaita kiinnostaa, että minkälaisia vinkkejä sulla olisi aloittelevalle ultrajuoksijalle? No aloittelevalle ultrajuoksijalle mä ehkä sanoisin, että pidä hauskaa, että se ei ole niin vakavaa, että lähtee vaan sinne ulos nauttimaan ja ehkä miettii sitä, että saisi niitä tunteja enemmän kerrytettyä, eikä ehkä mieti niitä juoksuvauhteja niinkään, vaan pääsee niinku liikkeelle ja saa niinku hiljalleen nostettua niitä juoksutunteja siellä niinku viikossa. Ja myöskin ehkä toisena vinkkinä niin antaisin semmoisen maltillisen juoksumäärien noston, että helposti tulee erilaisia vammoja, jos lähtee liian innokkaasti nostamaan määriä. Että semmoinen niin 10% sääntö on aika hyvä, että viikossa en nostaisi 10% enempää juoksumääriä kerralla, että hiljaa hyvä tulee. Joo. Esimerkiksi niin kuin mulle tulisi ensimmäisenä mieleen, että mun on juostava maratoni ennen kuin mä pääsen ultrajuoksuun. Onko se ihan välttämätön asia, että ensin pitää se suorittaa ja sitten vasta mennään näihin kovempiin? En mä pitäisi sitä välttämättömänä. Niitä on paljon esimerkkejä, ketkä niinku innostuu ultrajuoksusta ja ei ole välttämätöntä lähteä eka maratonille. Että tärkeintä on, että saa niinku sitä kokemusta niistä pitkistä matkoista ennen kuin lähtee sinne niinku itse ultrasuorituskilpailuun, että sen ei tarvitse välttämättä olla maraton, vaan se voi olla, voithan sä omalla lenkilläkin juosta vaikka 50 kilsaa tai jotain, enemmän ehkä kannustaisin siihen, että kokeilee itse ensin sen maratonin tai vähän pidemmänkin jopa, miltä se tuntuu ja sitten voi tehdä päätöstä, että haluaako osallistua johonkin tapahtumiin vaikka. Joo. Kestävyysjuoksijan harjoitteluun usein niin kuin liitetään vain sitä juoksua, mutta minkälaisia muita niin kuin voimaharjoitteluliikkeitä sä suosittelisit kestävyysjuoksijalle? No voimaharjoitteluhan on mun mielestä, niin kuin voisi sanoa, että ehkä jopa vähän aliarvostettu niin kuin kestävyysurheilijalla. Ehkä nykypäivänä sitä ymmärretään jo paljon paremmin, että se on tosi tärkeä. Ja varsinkin niin kuin juoksijalle itse pitäisin tärkeimpänä, no sanoisin ehkä kyykyt on oma suosikki, että se voi olla joko 2 jalan tai 1 jalan kyykyt, eri variaatioitahan on tosi paljon. Mutta siis joku kyykkyliike on ehdottomasti kannattaa olla mukana. Sitten pohjennousut, pohkeet on isossa roolissa juoksussa ja niiden voimantuotto on aika tärkeät. Et ehkä enemmän tykkäisin 1 jalan pohjennousuja tehdä. Ja sitten mä sanoisin, että maastaveto, siinä mä tykkäsin myös enemmän 1 jalan maastavetoa tehdä. Et kuitenkin juoksussa tehdään aina 1 jalka kerrallaan, niin suosittelisin 1 jalalla tekee maastavetoa. Joo, mahtavaa. Puhutaan valtavista juoksumääristä ja valtavista treenitunneista, niin minkälaisia vinkkejä sä antaisit palautumisen suhteen? Että se palautuminen on kuitenkin oleellinen rooli varmasti sulla sun harjoittelun ohella. Joo, kyllä mä sanoisin, että niinku uni on varmasti se niinku kingi tässä asiassa, että unen aikanahan kuitenkin suurin osa siitä niinku palautumisesta tapahtuu, että siihen niinku kannustaisin panostaa siihen uneen tosi paljon, että aikaisin nukkumaan ja niinku, että saisi sen rytmin niinku mahdollisimman säännölliseksi, että samaan aikaan nukkumaan ja samaan aikaan heräämään, niin silloin se niinku kropan kaikki nämä hormonitoiminnatkin toimii niinku parhaalla tavalla, että se on ehkä niinku tärkein. Sitten tietysti ravinto, eihän sitä voi sivuttaa, että se on tosi tärkeässä roolissa, että saa niinku riittävästi energiaa koneeseen. Ja sitten tietysti se niinku ravinnon aikatauluttaminen on myöskin, että saisi niinku treenin jälkeen heti paljon energiaa ja ei olisi niinku liian pitkiä välejä myöskin ruokailuiden välissä. Just näin. Et siinä on ehkä tärkeimmät. Sitten tietysti voi nostaa nesteytyksen, että saisi pidettyä varsinkin tälleen kesäkeleillä, että saa pidettyä niinku nestetasapainosta koko ajan huolta, niin se on tosi tärkeä. Mikä sun mielestä on se semmoinen niin kuin, hyvä semmoinen muistisääntö, kun puhutaan litramääristä, niin vaikka jos sä oot valmistautumassa pitkään juoksuun, niin vaikka edellisenä päivänä, niin mistä niin kuin määristä me puhutaan? No kyllä mä sanoisin, että vähintään se 3 litraa vuorokaudessa olisi hyvä juoda, että tietysti sitten niin kuin oman hikoilun mukaan vähän pitää säätää sitä määrää, mutta 3-4 litraa on aika hyvä lähtökohta. Sulla on täällä juoksumattoa, sulla on täällä mountain slidetta, niin minkälaisiin asioihin sä kiinnittäisit huomioon kuntolaitetta hankkiessasi? Minkälaisia asioita niin kuin sulle on tärkeitä? No ehkä ekana mä katson sitä, niin kuin, mihin kulmaan se matto menee. Että omat kisat juostaan aika paljon tuolla vuoristossa ja poluilla, missä on paljon jyrkkiä kulmia, niin
Tykkään siitä, että matto menee myös aika jyrkkiin kulmiin. Siihen tämä niin mountaismatto on ihan loistava, että pääsee, ei ainakaan lopussa kulma kesken. Se on yksi. Sitten tietysti tuo moottorin tehokkuus, että pystyy tehdä koviakin vetotreenejä matolla, niin ettei lopu teho kesken siitä, että pystyy niitä toteuttaa. Ja sitten tietysti tuo juoksumaton leveys ja pituus, että pystyy huoletta juosta siinä pitkikin aikoja, ettei tarvitse koko ajan olla varuillaan, että tippuuko matolta tai muuta. Että on riittävän iso tila siinä juosta. Ne on ehkä tärkeimpiä. Just. Sä teit aika paljon vertailua esimerkiksi silloin, kun sä teit hankintoja juoksumattojen suhteen ja kuntolaitteiden suhteen, niin mikä teki kuntokauppa.fin kanssa asioimisesta tosi helppoa sulle? No kuntokaupasta mä löysin mun mielestä hinta-laatusuhdeltaan ihan loistavan kokonaisuuden, että ei tarvinnut ihan kauan miettiä, kun näin nämä vaihtoehdot sieltä. Mun mielestä oli helppo tehdä tilaukset ja toimitus tuli niin kuin oli suunniteltu, niin se oli ihan loistava. Mahtavaa. Kiitos Juuso haastattelussa. Kiitos. Ja onnea kaikkiin sun tuleviin kisoihin. Kuntokauppa.fi on ehdottomasti siellä hengessä mukana ja ei ole muuta kuin tsemppiä. Mahtavaa kuulla. Kiitos paljon. Kiitos. Aloita oman kuntosalin suunnittelu osoitteessa kuntokauppa.fi ja aloita treenit jo tänään.